No niin, terve vaan teille kaikille. Ajattelin tästä aloittaa tekemällä tämmöstä, mikä tän nimi oli? Super Smash Brosia tekemään teille. Tämmönen aika kivani pelimoodi tämmöisellä Minecraftin serverillä. Ei Minecraft, vaan yksi ihmeen serveri. Oho, täällä on toinenkin kaktus, eli valitsin juuri kaktuskitin itselleni kitiksi. Ja mä tipuin. Ouch. Vitsi. By Blade. We and we. Ui, tapoiks mä yhtä? Tyn. Yes, tipu. Ei, miksi toi osaa tiimata? Kaktus on paras kitti mun mielestä, koska se on niin paras kitti. Hui, Optifine on käytössä, mutta ei ole keippiä ostettuna. Dyn. Ui, viimeksi kun mun piti kuvata, mutta mä en kuvannut, niin mulla meni tää mappi ihan sairaan hyvin. Ei tämä mappi, mutta tämä peli. Moodi. Yes, pääsen. Okei, mulla on toisiksi eniten healthia, tai elämiä. Mä annan noitten nyt fightaa. Miksi mulla on näin pieni render distance? Noin. Joo. No näköjään kattoo olympialaisia. Harmi, että Suomi hävisi. Noille. Mikä toi on? Ruotsille jääkiekos. Naisten jääkiekos itse asiassa toisin sanoen. Mä käytän noitten aikaa sit hyväkseni. Hyvä. Ei. P-Assins. Ei saa tulla tänne. Ei saa tulla. Mitä? Varmaan hakkas mut noin satasella. Ai. Ei. Joo, ne kattoo näköjään. Ettei ihan ehkä kuule noita, mutta ne aika kovaa huutaa. Ei voi olla totta. Jes. Voin olla vielä ykkönen. Hyvä. Et hypännyt sinne ihan. Hyvä, tipu. Yes! Woohoo! Siinä tuli voitto. 5 koinssia. Tuolla. Otetaan kaktus taas. Kaktus on paras. Paitsi riippuu tästä mapista. Otetaan sitten creeper. Ei ku kaktus. Joo, kaktus. Mulla on toi star myös, mutta se on aika surkea. Maksaa vaan 10. Aika surkea. Seuraavaksi mä ostan ton. Tai sitten ton. Toi on niin OP. Koska ne on aika hyviä. Toi oli aika GG toi viime matsi. Mutta niin. Nyt tulee sit uusi. Mä en nyt skippoile näitä silleen, koska aika hyvin mä oon silti. VIP
on toi. Sillä ei ole varmaan mitään OP-klasseja vielä. Toivottavasti. Jos ei on, niin se on ärsyttävää. Ja mua vähän väsyttää, kello on vasta 12. No, 1. Porukat lähtee Bauhausiin, paitsi minä ja mun sisarukset. No terve, moro. Tää menee aika hyvin. Mä vaan odottelen, että noi tippuilee. Ei! Mä feilasin! Aika pahasti. No. En oo ollut ainoa sentään. Ei vitsi, toi vippi on creeper. Et oo tosissas enää. Et oo. Jes. Ei. Jes. Ei. Ei jes. Ei läheskään. Fuu, mä just. Hui. Okei, moro. Au. Hei, älkää nyt 2v1-täkö mua. Ei saa. Vitsi. No 2v1 mua. Kun mä oon ihan normaali pelaaja. Eiks ne haluu, että mä voiton, hä? Mitä? Yes. Tekis toi just itsari? Ei. Että mä feilasin ton. Tiimataan tota Noboa vastaan, joka teki just itsari. Au. Fell in the void. Et saa tappaa mua. Tosta mä selvisin. Aika hieni. Hyvä. Hei, älä mua, älä mua. Ouch. 1,5 HP. Eik. Pelastaudun. Ei! Miks? Miksi? En mä halunnut. Okei, se voitti. Ei. Mennään tänne. Otetaan creeper. Joo. Eli ei ehkä voiteta, mutta mä vedän tässä sille 4 motsia. Että on niinku vielä 1 tän jälkeen. Okei. Tiit. 2v1. Yes. Päästiin tännekin. Hyvä, hyvä. Hyvä. Broi! Hemmetti. Hemskutti. Lukelo. Characters-op. Tuon mä haluan. Kuta team. Kuta team. Okei, yes. Toi feilasto. Hyvä.
Lukelo. Ei vitsi, toi Lukelo ei osaa mitään. Joo, hyvä. Ei. No. Int void. Noin, se tippuu voidiin saakka. Ei tippunutkaan. En halua. Oh, sorry. Yes. Lol. Lol. Ouch. Ei saa mua hitata. Ei saa. Ei saa. Help. 2 HP. Wow. 2 HP ja tapas se skeleton, vitsi. Oikeesti. Miksi? Miksi toi skeleton ei voi kuolla? Kuole. Hyvä. Lukelo. Kuole. Tää Creeper on niin OP. Holy shit. Kuta. Nyt sä kuolet, kuta. Uff. Ei. Knockback 1. Ei tää mikään kauhean hyvä. Yes. Yes. No niin. Hyvä. Mun niin vähän ne. Ai, mä tapoin itteni.
I kill myself. Au. Okei. Toi oli epistä. Epistä. It is epic. Ei vitsi, kun mulla ei näy hyvin. No nyt näkyy paremmin. Okei, cool. Oh. GG. No kestin sen aika kauan. Sitten vielä yksi matchi. Voitais kokeilla jotain muuta. Mitä mä en oo ikinä. Squid. Ei kun otetaan kaktus. No sitä mä oon käyttänyt aika paljon, mutta... No theme. No theme. Okei, noi tiimaat siis. Bitches. Tää on hyvä, kun mulla on tämmönen lähitaistelu jonne. Maailma-ase. Hyvä. Mene karkku. Au. Jaha. Ja. Jee. Eton. Jett. Viter Jonne. Joo, Viter Jonne. Aika selvä. LOL 2v1. Jonnet. No team. Team. Plus. Please.
No. I am not Joter. Yeah. I'm not. Tuolla ei oo lähitaisteluun. Cheat. Cheat. Not cheater. How kill me in Unit. No, mutta tää video oli tässä ja se olisi